Oota vähän. Mitä mun kannattaa tehdä? Anna tulla. Tässä mun käski tää semmonen riimu polttonen. Jaa, tää on iso riimu siinä. Älä parve. Oota, enpä tosta ranteesta kiinni, vittu niin että lähtee. Kuulostaa niin vitu homona. Tohon noin. Ojaa, siihen paljon. Ojaa. Kuulostaa niin vitun ihan täysin. Lämmittelevät raatoja, korottellaan. Et sä saa sanoa kyllä. Vielä viimeisen kerran! On varma. Omalla vastuulla. Se on puhunut sitä 3 tuntia, että hän menee ottaa polttosoluinen kyllä. Aina ei meni niinku toi Nyplää, ei saa vähän. Nyplää. Ihan kuin Hesburgerilla on semmonen tulosta tästä. Nätti pöllistys ja morjes. No siinä. Eikö? Mutta koro. No tumikunnan raatoja. Mulla on 5 jollain tavalla. Ei tää juu, katso. Kärne. Ukko lyö niin vaatteella ja salamallaan maahan ja No moi moi. polttaa menneimistä syntyy uusia. Nyt tulee. Vantaa Hakunilasta meillä tuli Rokista. Joo niin. Tää on Vantaa. Saatana. Elsu tässä ottaa postutatuointia vieressään. Elina. Elsu. Munkkiniemestä. No niin, on vaita. No me varmaan lähdetään tästä jo keskustaan kikkailemaan, niin soitellaanko sitten, kun ollaan siellä ehkä. Taas tulee. Mä soitan hetken päästä, kun mä tiedän mihin me mennään. Noniin, hyvää moro. Elsu, onko se oikeesti paha? Onko paha? Oota, mä kysyn vielä. Elsu, onko paha? Ei, se menee... Onko paha? Onko paha? Ei. Tosi hyvä. Ei oo pahaa kuulemma. Taas tulee. Tatointi vittu. Pikku hiplaus vittu. Raskaa vittu. Yksi vielä. Yksi aina. Vähän koulutus. Oot tänne. Sä voit mistä koko ajan vittu. Kaikki. Oikein. Se ei oo sulla. Joo, se ei sulle täällä kuumaa vettä ja sormista. Ei sitten. Hessu vaan auttaa. Antaako sun röökiä? Nyt tulee. Ei vielä. No.
Se on siinä. Woo!